päivästä! Paina mieles! Jaahas. Tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa mä käsittelen viikoittain yhden teidän äänestämänne aiheen ja tälle viikolle päätitte, että mun editoijani äiti saa päättää. No sieltäpähän se aihe löytyi ja se olisi puukkojunkkarit elikkä häjyt. Ketkä häjyt? Häjyksi kutsuttiin muun muassa Samuli Edelmania ja Juha Veijosta. Ei kun siis eteläpohjanmaalaisia paikallisia miessakkeja, jotka kiersivät talosta taloon ja kylästä kylään etsimässä meininkiä, eli väenkokouksia, joista mainittaisiin, eli joista porukka puhuisi myöhemmin. Sakkeja johtivat talolliset, kuten legendaariset Isontalon Antti ja Rannanjärvi. Jengeissä pyörivät niin sanotusti vähemmät miehet, kuten käsityöläiset ja talotta jääneet talollisten pojat. Erilaiset luvattomuudet, kuten viinan poltto, kirkon kellojen soitto, varkaudet ja tappelut oli sellaista touhua, mistä häjyt tunnettiin. Häjyjen aikaan Etelä-Pohjanmaalla väkivaltaisen kuoleman todennäköisyys oli moninkertainen verrattuna muuhun Suomeen. Tällainen ilmiö hakee vertaistaan rauhan ajan tappotilastoissa koko Euroopassa. Siis kilatkaa, meidän oman pienen Suomen jätkät pistänyt puukot heilumaan ihan toiseen malliin. Yleisimmin meno oli se, että joukolla käytiin yhden kimppuun. Vai kauhia! Siinä näytettiin jengille, että meitä vastaan sulla ei ole mahdollisuuksia. Idässä elettiin rauhassa ja lännessä tapeltiin ja tapettiin. Siis tietysti eritoten Etelä-Pohjanmaalla. Voikin sitten pohtia, mistä koko homma lähti liikkeelle. Homma starttasi 1790 rannikon ruotsinkielisistä pitäjistä, josta se siirtyi Suomea puhuvaan sisämaahan. Pahinta paikka oli Härmä ja Kauhava siinä 1800-luvun puolivälissä. Siellä elettiin väkivallan varjon alla jopa 50 vuotta. Rötöstelijöitä ja muita lainrikkureita vastaan käytiin kärjää niin kuin tänäkin päivänä. Kärjien ajan jengi pidettiin kuulusteluvankeudessa Vaasan linnassa. Oli varmaan makosat oltavat siellä 1800-luvulla. Rangaistuksena oli perussellissä istuminen ja pakkotyö saattoi myös napsahtaa. Se on Siperian reisu edessä. Missä oikein oli vika, kun laki ei pystynyt suojelemaan kansalaisia häjyiltä? Katsomassani dokkarissa käytiin sellissä, jossa Rannanjärvi oli istumassa ja täytyy sanoa, että näytti aika saakelin kurjalta. Pelkät kuljettamisessa käytetyt kahleet painoi 30 kiloa. Siis mä painan saman verran, herran isä. Mitä saatanan pallo! Mitä raahata vielä oman poikansa hautajaisissakin? Linnatuomion lisäksi häijyjen aikaan oli myös entistä kuumottavampi kuolemanrangaistus voimassa. 1826 vuodesta lähtien ne kyllä muutettiin käytännössä elinkautiseksi tai kaikkien pelkäämäksi karkoitukseksi Siperiaan. Dokumentissa pohditaan, että ongelma ei voinut olla rangaistusten kovuudessa, vaan mahdollisesti pohjalaisissa tuomareissa. Häjyjen aikaanhan me oltiin Venäjän vallan alla. Oikeutta jaettiin säätyyhteiskunnassa ja vakavat rikokset, kuten murhat, alistettiin käräjäoikeuden tuomion jälkeen hovioikeuden tutkittavaksi. Vaasan hovioikeuden presidentti Olli Varila pohtii häjyjen valtakauden syyksi sitä, että oikeus noudatti sen ajan lakia. Laki oli siis tiellä, kun piti vangita häjyjä. Vaadittiin täysinäyttö. Esimerkiksi tappotapauksissa täysinäyttö olisi vaatinut kaksi paikalla olevaa todistajaa, jotka molemmat meinasi sitä, että kyllä, syytetty esimerkiksi puukotti uhrin. Jos tällaista lakia sovellettaisiin nykypäivänä, niin olisi hemmetin hankala saada jengiä tuomittua. Hyvin moni siis säästyisi tuomiolta. Ehkä ihan hyvä, että niitä lakikirjoja ollaan päivitetty. Kysymys herääkin, että miksei muualla kuin Etelä-Pohjanmaalla riehuttu? Yksi syy siihen, että porukkaa ei saatu kuriin, oli ehdottomasti terrorin aiheuttama pelko. Useimmissa tapauksissa jengiä oli paikalla vaikka kuinka paljon, mutta kukaan ei uskaltanut olla todistajana peläten oman nahkansa puolesta. Suurin osa jutuista jäi kokonaan tuomitsematta ja ilman minkäänlaista rangaistusta. Oliko eteläpohjanmaalaisessa elämässä jokin erityispiirre, joka poiki väkivallan ajat? Häjyilyn syyksi on ehdotettu myös keitäs muitakaan kuin naisia. Justin nuo. Akat hiljaa taikka pitkin tiet.
Naisten vika saakeli, että miehet riehui puukkojen kanssa. Olishan tämä pitänyt arvata. Näkemyksen mukaan eri pitäjien miesten väliset yhteenotot naisista vain menivät raaempaan suuntaan ajan kuluessa. Suurimmat tuonajan häijyjulkkikset oli ehdottomasti kaksi Anttia, Isotalo ja Rannanjärvi. Olette saattaneet kuulla heistä kertomaan biisinkin, mitä en nyt teidän onneksenne ala laulamaan. Ei saa laulaa Rannanjärvestä. Isotalo syntyi Alahärmässä 1831. Kyseessä oli aikamoinen karpaas, joka aiheutti kokonsa vuoksi niin ihailua kuin pelkoakin. Sanottiin, ettei Ison Antin tarvinnut juuri puukkoa käytellä, kun jengi kumarsi muutenkin. Isotalo teki rahansa viinalla ja hänen tilansa oli pitäjän kolmanneksi vaurain talo. Massia siis piisasi. Rannanjärvi taas syntyi 1828 ja vähän vakavamielisempään sukuun. Isältään jäpä peri kylänsä rikkaimman talon. Tästä huolimatta aikalaiset pitivät Rannanjärveä pelkkänä varkaana. Kävipä sellainenkin kase, jossa Rannanjärvi varasti vangitulta Isotalolta vaimon. Molemmilla Anteilla oli pitäjissään omat jenginsä, mutta suuremmissa operaatioissa, kuten viljavarkauksissa, toimittiin yhdessä. Nämä rikkaat Antit pitivät siis yötä, ja alempisäätyiset miehet oli sitten viinan hinnan ja korttipelien kautta henkensä velkaa. Kuten mainittu, Anteista ja häjyilystä on tehty tunnettu kappale, jossa lauletaan: Tapas sinä kauhavan ruma valles manni, niin minä nain sen komian lesken. Siinä on ihan tarinaakin takana. Häjyille pälkähti päähän, että ne ottaa niin sanotusti luulot pois nuorelta vallesmannilta. Mitäs tämä on? Vallesmanni eli nimismies oli siis talon poika, joka on nimitetty pitäjän luottamusmieheksi. Häjyt sitten pärähti paikalle häiritsemään käräjä rauhaa ryypäten ja möykäten. Nujakkahan siitä syntyi ja Isotalo ilmoitti kovaan ääneen vallesmannille, ettei hänestä ole heitä komentamaan. Iso Antti joutui kuitenkin jollain ilveellä vallesmannin kukistamaksi. Tämähän oli hirveä nöyrytys ja vaihtoehdoksi jäi enää tämän vallesmannin murhayritys. Sehän kusahti ihan huolella ja johti viimein Anttien tuomiolle panoon. No mutta, Aleksi, kerro nyt jo saakeli se syy, miksi Pohjanmaalla jengi häjyili, kun muut osas elää ihan rauhassa. No yksi selitys on vanhakunnan alkoholi. Etelä-Pohjanmaalla juotiin muuta maata enemmän. Viljailla oli ylituotantoa, niin kaikki turhat keitettiin viinaksi, eikä kaikkea sentään myytäväksi pistetty. Tosin jos viina olisi ainoa syy, niin Satakunnassa olisi pitänyt olla omat häjyporukkansa. Ei siis vieläkään ole yksiselitteistä syytä sille saakelin touhulle. Toinen selitys oli se, että Etelä-Pohjanmaalla alkoi valtava taloudellinen nousukausi, jota siivitti ensisijaisesti terva. Osalla väestöä meni siis hemmetin hyvin. Maatalot ei enää riittänyt kasvavalle väestölle ja porukka joutui renkimieheksi ja sehän otti päähän. Jotain korviketta ne sitten jäi etsimään, että pääsisi vähän pätemään itsekin. Vaihtoehto ilmeni ja sehän oli väkivalta ja terrori. Tutkimusprofessori Hannu Lauerma meinaa, että häjyjen tekemät puukotukset olivat usein etukäteen suunniteltuja ja että viinaa käytettiin lähinnä saamaan potkua saappaaseen. Yritäs vielä kerran saada Rannanjärvi linnaan! Niin, ettei tulisi tunnin mittaista jaksoa, niin pitää laittaa paketti. Ison talon Antti kuoli 1911 ja Yle meinaa, että hän paransi tapansa vanhemmalla iällä. Sanotaan jopa, että mies tuli uskoon. Rannanjärvi taas kuoli 1882, kun Erkki Fräntin tappoi hänet. Rannanjärvi oli loppuun asti vannoutunut häjy. Itse häjyilykulttuuri rauhoittui 1800-luvun loppupuoliskolla useammastakin syystä. Niitä olivat herännäisyys eli körtteläisyys, siirtolaisuus ja etenkin nuorisoseurat ja raittiusliike. Ehkä voidaan olla ihan tyytyväisiä, että häjyily on nykyään enää vain muisto hurjemmista ajoista. Ehdoton shoutoutti 2010 ilmestyneellä dokkarilla Suomen historian myytit. Ilman sitä tästä jaksosta ei olisi tullut yhtään mitään. Yes, ja herran tähden mä tajusin just, että viime jaksossa unohtui KSP. Kääntäkää se ympäri ja lyökää naamaan. On taas kaksi kierrosta sitten. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Boom. Sieltä lähti ja erittäin mukava, kun tänne loppuun asti selvisit tätä jaksoa. Scrubber mascone sarmo kelo. Ensi viikkoon.